Olisikohan jos hyppäin? Pitäis kattaa johonkin introon. Daniel Saarni on 1776 kommentoi, että tehkää stuntti. Tässä tulee sitten stuntti. Maan kurvissa No niin, ollaan nyt poikien kanssa tultu tänne viidakkoon. Moi Visa. Moi. Aika hieno paikka. Siellä on Piettu. Näkyy aika huonosti. Joo. Tämmönen mesta. Käytiin just kävelee. En tiedä paljon, mutta muutamasta metrin tonne päin. Jep. Olis aika, ehkä puolikin saa jopa. Ei se ehkä niin tuntuu vaan, kun tää on niin hidasta mennä tässä. Mutta oli tuolla päin aika paljon hienompaa mestaa. Harmi kun ei otettu puhelinta mukaan sinne, mutta on tääkin ihan ok. Tuli tämmösen vuorista viidakkopurosysteemiin. Mä oon aika pahasti palannut, niin tää ei nyt höllittää aurinko yhtään. Onneksi Visa ei oo ikinä palannut. Onks Antsa palannut ikinä? Minä. Mä en ikinä pala. Mäkä. Oho. Viisumi. Tuli semmosen Visalla on niin paljon parempi puhelin. Tuoppa se. On maisemat. Oh. Ehkä yksi, kun kuustattaa, niin tulisi hyvä klippi. Skenik piss. Laittakaa kommentti. Sen verran palataan tuo alkaa meillä. Että just käytiin tuolla Laguna Azulis ja mennään ainakin vesiputaukseen. Mä kattoo Laguna Jani seuraava. Laguna Jani Sievinen. Jep. Tää oli siisti, mut mentiin offariin, mut ei mä ottaa puolinta messiin. Ai että siellä on koko suku pelaamassa fudista. Koko kylä. Ai. Mennäänkö mukaan? Ois kyllä Käy heti. kommentteja. Mennäänkö mukaan? Ai että. Tuomarilla on maksupääte! Tietää. Täällä on joku häviäjä sammuttaa valot. Tai joku tommonen. What are you doing? Sula, what are you doing? Kaivaa kynsiä. ¿Qué pasa?
Isä yritti just myydä mua noille. Vaihossa tohon pyörään. Vaihossa tohon pyörään, mut mä lähden tohon. Mä lähden tohon. Isä, mä lähden tohon treidiin. Mä lähden tohon. Ciao! Ja niin jää Kichua kyllä taakse. Ja, taksi para! Nosotros. Kysytään tuolle, että päästätkö me Tenaan? Noniin. Kysytään vaan. Noniin. No niin, katseet sinä veikkaat, että päästänkö Tenaan. Tenaan on sitten tuolla päivällä. Quando puestas Tena? Nosotros necesito carro Tena. ¿Cuánto cuesta? ¿Qué? $2 Tena. Toma 5 Tena. Tú, nosotros Tena. Sí. $2. Okei, Sí, bueno. Vamos. vamos. Siis Mä en nyt ymmärtänyt, että lähteekö toi hakee jonkun auto ja tulee hakemaan. heittää meidät tyylin $2 Tenaa. Se pasa. Maksettiin just $13 taksista, kun tultiin tänne. Eli Mersutus jäi tonne. Mikä sen nimi on? Ai Suuli. Sulla vai? Tultiin jonkun random pariskunnan kyytiin. Nähti vaan meidät Käveltiin tuossa tienlaidassa, niin ne pysähtyi ja annettiin päkän kyytiin. Oltiin kävelemässä Tenaa sinne. Niin. 40 minuutin ajo. Ei oo mitään kerran siellä menossa. Katsotaan, tässä todettiin, että katsotaan mihin päädytään. Istutaan kyydissä ja kepasa. En tiedä, jotain tapahtuu. Pysykää linjoilla. Älkää menkö vielä nukkumaan, kattokaa video loppuun. Näette sitten mihin me päädyttiin. Sun piti ottaa siitä padasta video, eikä tosta. Se ihan näy. Kelle lähdetään terveisiä? Laita jollekin. Kelle? Laita jollekin. Jos laittais Sulalle terveisiä. Ei laittaa Sulalle. Vamos a la cascada. Putaukselle äijän kanssa. Sattuu kurkkuun toi huutaminen. Ja fresh. Katsotaan. Trail plus Petsi. Mikä on Petsi? Tervetuloa kaikki tänne meidän ihanaan rökkipäivään. Tänään mennään vesiputoukselle. Kohta me ollaan siinä. Tervetuloa seuraamaan mun päivään. Kohta aukee niskat. Jep, mulla on ollut vähän koko reissu hartiat jumissa, niin ei oo kauan.
Ai että, vähän se lähti. Tästä ollaan. Oli keskeytetty tää video. Mutta vähän satii, kun ottaa palaneihin olkapäihin, tuo vesi aika kova. On aika rajoa tyyli. Välipysähdys Peruun menossa. Löytyy tämmönen. Ollaan sit kävelemässä Ecuadorista Peruun. 2 kilometriä, 700 semmoista viidakkoteitä. Ehkä 15 kilsaa takana, niin ehkä ensi vuoden marraskuussa voidaan olla Perussa. Jep. Pitää puhua joskus kovempaa, ei täällä kuulu mitään. Anteeksi kaikille katsojille, jos ei kuulu. Kuvataan lähempää, se johtuu siitä. Ei oo. Anteeksi kaikille katsojille, että me yhtä... Se on Visan kamera. Kuvaa mua, kun mä menen tonne. Oota. Tänään jää taakse. Taakse jää. Vesi putos. Sitten tulee niinku leikkaa. Niin. Se stuntti oli, se oli ihan hyvä stuntti, se 10 kilsaa joessa. Danielille vaan Danille terveisiä. Kelpaako? Kelpaako se Dani? Kerro Dani kommenteissa, riittikö? Moro. Tule. Lähdetään kylpemään. Vastuu. Iskä vaan vastuu. Oli Elinalle taas terveisiä. Eikä lähettää Matildelle taas. Matildelle terveisiä. Hyvät lähteet oli. Tosi hyvä. Tosi Oli hyvät lähteet. kuumaa. Antse tässä sai. Ei Antse päällä. No. Have a nice day. Have a nice day. Moi. Riovamma eessä. Riovamma eessä. Riovamma eessä. 12 tunnin bussi eessä. 12 tunnin bussi. Petsi ajattelin vapauttaa kotiutetun tänne. Miten sä Pisa kommentoit tätä, että sulla ei vieläkään Este es mi boleto. No hablo Finlandia. Soy Carpentero. Soy Carpentero. Tengo seis hermanos y 7 hermanos. Sitten se oli näitä only English tai jotain. Do you speak English? We said no. Sitten kävelitte vierekkäin. Se meni ihan punaiseksi. Mäkin hajailin sitä. Ai niille eurooppalaisille? Ei. Kelle? Käveltiin takaisinpäin. Visa sanoi yhdelle tytölle silleen, että tengo como hermano. Siete hermano. Niinku ihan randomisti. Sitten se oli vaan silleen, että do you speak English? Sitten Visa oli no. Se jatkoi tälleen vierekkäin kävelyä silleen, että ei Se meni ihan punaiseksi. Sitten se kysyi vielä, että mitä sä sanoit? Yes. Kyllä se tulee se kerta. Mä en ottaa sitä kertosäettä.